Tänään isovanhemmuuden palikat -ohjelmassa puhutaan rakkaudesta. Mikä on, Päivi, ollut paras rakkauskirje, minkä sinä olet saanut? Se on rakkauskirje minun lapsen lapseltani, kun hän oli kohdussa. Ilmeisesti äiti oli tämän kirjeen kirjoittanut ja siinä luki jotenkin näin, että minulla olisi paljon kerrottavaa teille, mutta en osaa vielä kirjoittaa enkä puhua. Ja isä ja äiti ovat kertoneet, että tapaan teidät silloin ja silloin. Ja asun teidän keskimmäisen lapsenne masussa. Tervetuloa lähetykseen, isovanhemmat Kristiina Häikkiö ja Seppo Kallio Helsingistä. Tänään on tarkoitus puhua rakkaudesta, mutta mistä se rakastettuna olemisen kokemus oikein syntyy? Kiitos kutsusta. No kyllä ihmiselämää kun arvioin, niin minusta rakkaus on niin perustavaa laatua oleva tekijä ihan tällaisen kestävän niin kuin elämän ja elämän niin kuin arvojen niin kuin ydin. Ja se oikeastaan käy läpi elämän niin kuin kaikessa. Antaa voimaa ja uskoa myös elämään. Ai mistä syntyy? No, ensimmäisessä mulle tulee mieleen, että mistä se katoaa, kun me ollaan Sevon kanssa vasta 10 vuotta naimissa olleet ukki-mummipari ja minä olen tullut hylätyksi 30 avioliittovuoden jälkeen, niin se on niin syvä trauma ja näin, että siitä nyt ylipäänsä toipuu jonkunlaiseen normaaliin elämään, niin se on jo rakkautta. No millaisin eri tavoin te ilmaisette omille lapsenlapsillenne, että te rakastatte heitä? Hyvin, hyvin monin eri tavoin ja ensinnäkin on se, että minulla on ainakin sellainen niin kuin tuntuma, että jotenkin tämä rakkaus lastenlapsiin, se niin kuin on hyvin voimakas, koska tämä ihmiselämän kulku on sellaista, että silloin kun itse avioidun ja lapset syntyivät, niin en tiedä, jotenkin tuntuu jälkikäteen, että minä en sitä silloista niin kuin rakkauden tunnetta niin pystynyt niin kuin ehkä riittävän hyvin ilmaisemaan. Jotenkin tuntuu nyt, että lastenlapsi sen pystyy niin kuin paljon vahvemmin kohdistamaan. Se keskittyminen on jotenkin erilaista. Ehkä myöskin elämän kokemukset niin kuin vahvistavat sitä, että tämä rakkauden tunteen niin kuin tämmöinen tietty pitkäjänteisyys ja sitoutuneisuus on sen ymmärtää paremmin sen arvon. Olisiko siis sitten niinkin, että kun rakastaa näitä lapsenlapsia, niin ikään kuin rakastaa niitä, sitä omaa lastansa, että se rakkaus on niin kuin tullut tällä tavoin? Kyllä, varmaan näin on. Ja kyllähän se rakkaus ominkin lapsi on tietysti vahva ja hyvä ja syvä, että ei sitä mitenkään pidä kieltää, mutta että se oikeastaan myöskin se, että kun tällainen, kun seuraa kuitenkin, että lapsi syntyy ja sen kaikkia vaiheita, niin se jotenkin sen kokee tässä kypsemmällä iällä niin kuin vielä ehkä voimakkaampana. Ja sitten kun se pieni lapsi, kun se on, eihän sitä nyt voita mikään sitten enää. Tässä iässä on nähnyt, että elämä on niin vaikeaa ylipäänsä ja koko ajan tulee jotain uutta ongelmaa nurkan takana ja näin. Että se lapsi, se vastasyntynyt ihanuus ja sitten vähän isompi ihanuus ja kouluun menevä ihanuus, niin eihän sitä voita mikään. Se ei se kaipa mitään selityksiä, se rakkaus. Ja onko sulle, Kristiina, helppo ilmaista sanoin sitä, että sä rakastat ja välität? No mä oon joutunut sitä oikeasti opettelemaan, mutta että mä sitten soitan, että mulla on ihan hirveä ikävä teitä, että eikö me voitais pian nähdä ja näin. Ja mä jotenkin mun on pakko luottaa siihen, että no kyllä ne nyt sen huomaa, että mummo on ihan hulluna heihin. Ja useinhan sitä sanotaan, että tekojen kautta ainakin miehet osoittaa rakkautta. Miten sun kohdalla, Seppo? No kyllä minä osoitan sen käyttäytymisellä sen pitämiseen ja rakastamiseen erittäin vahvasti. Ja sitten jos on muutama päivä, etten ole lasten kanssa tekemisissä, niin sitten laitan tälle vanhimmalle tytölle Lumille jo viestin, että ukki rakastaa teitä tai jotain vastaavaa. Ja sitten sieltä tulee vastaus, kiitos samoin, hyvin usein. Ja se tuntuu hyvältä. Joo, ja meillä on se aivan ihana
juttu, että me on nyt 4 kesää, kun me on oltu vai 3 isovanhempien lasten leirillä Vivaamossa. Ja se oli ekana vuonna ei päästy, kun liian myöhään tultiin jonoon ja kaikki paikat oli mennyt ja sitten päästi. Ja se on niin, niin suunnaton juttu meidän perheessä, koska kaikki rakastaa sitä. Lapset rakastuivat siihen niin kuin ihan heti. Ja kaikki odottaa. Ja Lumi nimitti se ukkimummi kurssiksi. Ja se on kesän kohokohta ja vuoden kohokohta. Ja sitä odottaa, että se on niin kuin aivan semmoinen spesiaali juttu ollut meille ihana. Eli tosiaan se yhdessä vietetty aika on sitä, mikä lujittaa sitä rakkauden sidettä. Kyllä. Ja se, että minun mielestä tämä niin kuin edelleen palaa siihen, että hän vähän kypsempään ikään kuin on päässyt, niin jotenkin tuntuu, että tähän rakkauteen pystyy keskittymään ehkä paremmin kuin nuoruuden rakkauden niin kuin intohimossa, joka voi olla tämmöistä hyvin lyhytsyklistä. Olisiko siinä myöskin se, että se on vapautta vastuusta, että koska ei ole samanlaista vastuuta niin sitten näistä lapsenlapsista, niin se rakkaus pääsee ikään kuin vaan suurempaan asemaan siinä. Tämä on ihan varmaan totta, ja siis se on niin kuin tavallaan elämänlaki, että se niin kuin näin se menee, että se on se helpompi tämä ukkina ja mummina olemisen niin kuin rooli tavallaan. Isovanhemmuuden talossa, isovanhemmuuden palikoissa kattona on rakkaus. Ja rakkaus on sitä, että me sitoudumme isovanhemmuuteen, olemaan lastenlastemme isovanhempia hyvinä ja pahoina päivinä, vaikka heidän elämänsä olosuhteet muuttuu. Rakkaus on sitä, että me ilmaisemme tunteitamme, iloa ja hyviä tunteita, mutta kestämme myöskin kiukun. Rakkaus on sitä, että me kestämme ristiriitoja, olemme valmiita käsittelemään niitä. Rakkaus on sitä, että pidämme sylissä, kosketamme hellästi ja rohkaisemme. Rakkaus on yhteistä aikaa, yhteistä tekemistä, yhteisiä puuhia. Ja rakkaus on sanoja, hyviä sanoja, rohkaisevia sanoja. Rakkaus on myöskin luottamusta, luottamuksen osoitusta, että sinä pärjäät. Rakkaus on anteeksi antamista. Kaikkea tätä, mitä isovanhemmuuden palikat ovat. Mutta kaikkein suurin rakkaus, mitä me isovanhemmat voimme lapsillemme osoittaa, on se, että me ikään kuin näytämme tieviittaa iankaikkisen rakkauden ulottuville, Jumalan rakkauden ulottuville. Et me kerromme heille Jumalasta, joka rakastaa, Jeesuksesta, joka on ystävä. Rukoilemme heidän kanssaan, luemme Raamattua, teemme seurakunnan tutuksi. Koska tämä on se rakkaus, joka kantaa heidän elämässään silloin, kun muut rakkauden palikat horjuu tai romahtaa. Ja se kaikkein ulottuvilla oleva tehtävä, mitä me isovanhemmat voimme tehdä, on esirukous. Ympäröidä lapsemme rukouksella, silloin he ovat ympäröityjä iankaikkisella rakkaudella. Ja myös se, että me elämme turvallisesti omaa uskoamme niin, että lapset voi ja meidän lapsenlapsemme voi kokea, että usko Jumalaan on turvallinen pohja elämälle. Siinä on iankaikkinen rakkaus. No, lapsenlapsetkin on eri ikäisiä ja eri luonteisia. Miten voi tavallaan niin kuin varmistaa sen, että se rakkauden kokemus niin kuin menee perille heille, että he ymmärtää sen? Sitä pitää kysyä mielestäni niiltä lapsilta. Ja kyllä ne lapset on jotenkin hirveän selkeitä minusta. Ja kun ne sitten hyväksyy kaiken, kun ne sen ymmärtää. Esimerkiksi meillä tosiaan, kun ollaan uusiopari, niin yhdessä vaiheessa näitä isompia lapsenlapsia rupesi kiinnostamaan, että ollaanko me sukua. Kun ne rupesi miettimään, että ollaanko me voitu periä Sepolta jotain, mietti minun lapsenlapset. Ja sanoin, ei ole sukua, että olen voinut periä Sepolta tätä, mummolta olet voinut periä tämän. Aha, joo, asia on sillä selvä. Ja Seppo on heille rakas Seppo ukki, vaikka he ei ole nyt voinut periä hänestä mitään. Eli rakkauden side voi tulla ilman sitä sukulaisuussuhdetta hyvin kyllä, vahvaksi. Kyllä, minä ainakin koen nämä nuoret
herrat Pietarin ja Karlin erittäin niin kuin rakkaina myös minulle. Ja he on sitten tämä miehen juttu on kanssa, että heillä on totta kai omat isät ja ukit ja kaikki ihanat olemassa meidän lisäksi, mutta tämä miehen juttu tuli mieleen siitä Karlin ensimmäisestä reaktiosta, kun mä olin Kosovossa töissä ja mulla oli pakko ostaa maastoauto. Ja sitten mä ajoin sen maastoauton pihaan, niin pikkuinen ukko tuon kokoinen renkaan kokoinen, Sepon auto. Minä sanoin, että ei ole Sepon auto, tämä on mummo auto. Potkas rengasta, on Sepon auto. Joo. No miten ne lapsenlapset osoittaa välittämistä teitä kohtaan? Kyllä ne tulee halaamaan ja pusimaan ja kyllä sen näkee kaikesta niiden edestä. Ja niin ja näkee se, kun ne tulee ovesta niin, sisään. Niin, ovesta ne tulee siis valoisa ilme ja jotain suorastaan, niin kuin, niillä on joku viesti aina ensimmäisenä, että mikä on niin kuin, tämän päivän teema. Ja piirustuksia tehdään kilpaan sitten jääkaapin oveen ja kaikille. Ja sille isovanhemmalle, kuka ei ole kotona, sille tehdään piirustus, lähetetään sille ja koko ajan jotain tällaista tulee. Ja mä koen ainakin sen hirmu niin kuin tärkeänä, kun mä ehdotan, että nyt me laulamme. Tytöllä on laulukirja mukana ja sitten ruvetaan yhdessä laulamaan lauluja. Senkin mä koen semmoisena niin kuin rakkauden symbolina tietyllä tavalla. No mikä on parasta, mitä haluaisitte antaa lapsenlapsillenne? Kyllä mulla on usko. Että on, kun meillä on niin kuin monenlaisia mummoja tässä matkassa mukana ja kaikille se ei ole ehkä niin selkeä ja lähinnä ja konkreettinen juttu kuin mulle, niin iltarukoukset ja hädässä rukoilemiset ja välillä pojat kyllästyy, kun mä ajattelin, että mä opetan niille isä meidän rukouksen ihan pienenä, koska siitä pienenä opitusta on niin paljon iloa, niin toinen on sitten, ai onks tää se pitkä ja sitten pitää olla vähän lyhyemmät rukoukset, mutta että oon huomannut, että se on niin palkitsevaa ja sitten mulle tullaan aina esittämään ne hengelliset kysymykset. Jonkun toisen kanssa ollut puhetta jostain muusta asiasta, sitten mulle heti niin kuin tykitetään, mitä tuo mummo on tästä mieltä. Ja, et se on kyllä mulle se iso juttu. Mitä sä Seppo? No henkilökohtaisesti mulla on sellainen niin kuin mielikuva, että mä haluan heille niin kuin antaa tämmöistä tietynlaista turvallisuutta. Että kun tässä maailmassa on paljon haasteita ja muuta, niin tässä vaiheessa elämää, kun lapsenlapset on pieniä, niin että nämä maailman niin kuin hyvät puolet ja myös sen tavallaan sen niin kuin läheisten niin kuin ihmiskontaktien niin kuin sellainen merkittävä rooli, jotta se lapsen itsenäisyys vahvistuu ja myös sen rakkauden tavallaan niin kuin tiedostaminen hyvin varhaisessa vaiheessa. Kiitos teille. Tähän on hyvä päättää tämä keskusteluhetki ja sytytetään isovanhemmuuden rukouskynttilä ja ole hyvä Kristiina, sä voit lukea sieltä sitten rukouksen. Kiitos Jumala, että rakkautesi ei lopu ja että riitän tällaisena. Anna minulle rakastava sydän, että kohtaisin läheiseni ainutkertaisina ihmisinä. Anna koteihimme rauhan ja rakkauden ilmapiiri.